minusta sen palvelun luotettavuus on hyvä ja mä pidän sitä sen takia tärkeänä, että silloin kun sitä rahoitusta haetaan, niin sitä kyllä aidosti tarvitaan. Yritys on Metsätila-arviointi O. Nieminen Oy ja sahataan täällä Nurmijärven Perttulassa niin lehtikuusta, joka sitten menee kuivauksen ja höyläyksen jälkeen niin asiakkaiden terasseihin pääasiassa ja mihin ihmiset ylipäätään tarvii ulkona kestävää puuta. Asiakkaat on pääasiassa ihan yksityishenkilöitä, jonkun verran yrityksiäkin, rakennusliikkeitä. Tämä meidän tuotteen valintaa niin vaikuttaa tietenkin, että tämä on niin kuin lähipuuta läheltä. Ja kotimaista. Me on 3 vuotta oltu Siltarahan asiakkaina ja yrityslainaa me tarvitaan pääasiassa tähän raaka-aineen hankintaan. Se on yleensä semmoinen 20-30 000 aina kerralla eikä kovin pitkäksi aikaa. Ja se mikä siinä on hyvä, niin me on hyvin nopeasti saada ne päätökset silloin kun niitä tarvitaan. Kun muitakin on tuossa testannut, niin siellä aletaan sitten aina ensimmäisenä tinkimään esimerkiksi määrästä. Ja ei se oikein niin toimi. Jos asiakas jotain haluaa, niin pitäisi pystyä sen myös toimittamaan. Meidän tarkoitus on tällä samalla volyymilla toimia kuin nyt on toimittu. Et ensisijainen tavoite on se, että tätä yrityksen kannattavuutta koitetaan saada paremmaksi, koska kilpailu on tiukkaa ja sen johdosta niin kannattavuus on aika lailla niin kuin semmoinen kriittinen tekijä, mutta sitä me koitetaan parantaa. Muuten tässä ei ole mitään laajentamissuunnitelmia. Tällä päästään hyvin eteenpäin, meillä on hyvä porukka.